Noniin. Missä se uusi possu? Onko se täällä? Täällähän se. Rökiks se enää? No me ei olko vaivalloisesti. Onko sä taas raivannut tietä sen? Mistä se ääni tulee? Sä oot rikkonut tän taas. Ei mene kuin taas 5 minuuttia. Se entinen pilli oli tuo perseessä. Niin, se lähti hyvin nopeasti.